Hei, terve. Lauantai-iltapäivää Männäin. Tuossa aamupäivällä muokkasin tai mätästin tai mitä se nyt on viralliselta nimeltään. Loppuu sen hakkuualue. Aika hyvin se onnistui kyllä ainakin omasta mielestä, ettei mitään särkynyt eikä uponnut raktori. Muutama kohta oli siellä, mitä piti jättää ajamatta, kun siinä on niin isoja risukasoja. Ja sitten on niin syvät mehtäkonneen urat, että häviää valaametti näkyvistä sen. Pitää nyt käydä tuo hakkee se loppurunko siitä, mikä oli siinä tien varressa se tuulen kaato. Sitten viipyy, eli puolikas. Sitten voi hypyttää. Niin, tullakaa siitä joku ehkä 7-8, en tiedä. 90 senttistä pätkiä. Pitää ajella sinne, muistaakseni siihen nyt pääsee tuota sieltä mehän kautta aika mukavasti ajaamaan. Ettei tarvitse kannella, eikä pitäisi olla kovin upottavaa. No ei ainakaan upottavaa, mutta muuten maastokin on aika hyvää. Pitää ajella sinne ja kahta, miltä se näet. Kiitellä sinne. Tää onkin ihan mukavassa paikassa. Pätkiä nostelua kyyt.
Siinähän se pätkii kyytiin. Se onkin näköjään jo tuolta tyveltä katkaistu kokonaan pois. Siinähän se. Yksi, kaksi, kolme, kuusi, kahdeksan, 90 senttistä ja sitten 1,30 senttiä. Siinähän ne. Kyllä tää sattui vaan. Joo, siellä ne on kyyvissä nyt ajalla kotiin ja purkassi samman kanssa. Huhhuh. Leipähän tähän päästään kotiin pois. Ne pitäis olla kyllä ongelmia, kun ei tässä niin pahoja paikkoja oo. Tässä on helvetin kalteva. Päästään
Siihen pitäis entisiin päälle laittoo. Laitellaan ne siihen entisiin jatkoksi. Ai ai ai. Kyllä taas otti voimia. Kestisiköhän tuo tötterä tuossa. Rojutkin kesti kyymys. Aika painavia, onko nää tuoreet? Siihen on ne otettu. Siis tuossa kestää. Kestää. Ei kestä. Tää eilinen paksu lyhyt. Ja sit tää. Siinähän niitä taas on. Tämän päivän projekti tulee olla aika vähäis jaksopain. Nää ne pitäisi vielä kärreillä tuonne sisälle. Vähän alokuuko tässä talaa. No, tai onkohan tätä syksyä vielä kuitenkin. Varmaan vaikka kuin hirveästi. Lämmintä näyttää jatkoakin. Siinä on nyt yksi kasa ottamassa. Kahataan mitä seuraavaksi tehdään. Ei kun morjesta.